Terve taas kaikille ja tervetuloa uuteen videoon, että mä en oo tässä tälle kanavalle oikein tehnyt mitään videoita, kun ei YouTubessa tai TikTokissa varsinkaan tullut oikein minkäänlaista yleisöä tälle projektille, kun ketään ei kiinnosta se projektin vaihe, vaan se, että ahtaako vaan. Siinä kohtaa sitten pääsi forjulle ne videotkin ja tälleen. Mutta nyt mä ajattelin sitten tehdä uuden videon ja varmaan tulevaisuudessakin kiinnostuksesta riippuen, niin voisin tehdä jotakin tämmöistä sarjaa, koska tää on aika loppumaissa ja nyt, mutta tulee vielä uutta putkistoa ja semmoista helpottaa vähän ajamista ja tämmöistä. Mutta jos kiinnostaa, niin mä voin tehdä siitäkin tämmöistä videota tänne YouTubeen. Mutta tämän videon aiheena olisi tämmönen perusesittely walk around tähän asti projektista. Voi käyttää esimerkiksi inspiraationa omaan projektiin tai muuten vaan kiinnostuneille, että miten tämmönen on toteutettu. Eli tuolla on tommonen lyhyt pakoputki, ihan simppeli tommonen holkki, putkenpala ja laikka ja tehty mahdollisimman lyhyeksi, että sais mahdollisimman paljon ahtoon energiaa pakoputkesta, kun se on vielä kuumaa ja nopeata se kaasu siellä, niin on se toiminut näköjään. Baarinahdot on saatu sillä ihan vakionokalla ja tämmötteillä, niin näyttäis olevan ihan hyvä. Et sitä voi muokata itse asiassa vielä vähän huonommin virtaavaksi, jonka mä sitten teen. Helpottaa kaikkialla muualla. Voin selittää pikkasen myöhemmin enemmän. Sitten siinä on sitten lähtee pakoputki. Se on semmonen jotain Wilteman yleisputkea, jotain sitä pienintä. Ei ainakaan rajoita yhtään mitään ja tämmönen näin. Joku Kiina-enkkä siinä, niin ihan komea. Mutta tossa on turbo. Se on maalattu. Se kävi messuilla yhdessä kohtaa ja piti pikkasen siistiä tätä, kun näytti oikeesti semmoitteelta 2 vuotta seisoneelta mopolta, että jotakin ruostetta jossakin ja varmaan ekaa kertaa pesty siinä ennen messuja, että pakko sanoa, kyllä se nyt aika paljon hienompi on mitä se oli aiemmin, mutta ei ollut oikein aikaa siivota sitä silloin. Mutta niin, turbo on tässä. Tähän saattaa tulla vesijäähytys sitten. Mä selitän siitä vielä pikkasen myöhemmin. Mulla on tuolla uusi jäähytin tohon, niin pistän sen kiinni ja sitten katon sen kanssa sitten uudet mahdolliset jäähytyslinjat tuolle turbolle, mutta sitten tulee tästä näin puuttuu etuvalo ja siinä on tommonen suodatin ja se menee suoraan tonne. Saattaa jotkut luulla, että kuristaa ja ehkä olisi parempi olla vähän isompikin, mutta rehellisesti toi turbon tääreikä täällä näin, niin se on semmonen joku 2 senttiä, jota on 3,2 sisäläpimitaltaan, niin ei se kauheasti kurista. Ja kyllä tällä systeemillä on saatu se baari ahtoja, että ei se ole näköjään kuristanut sitten oikein mitään. Joo, sitten tuolta noin tulee ahdettu ilma. Se menee tosta putkien läpi tänne näin. Siinä on tommonen pikkuplenumi. Sanoisin varmaan pikkasen liian pieni, mutta ei tähän oikein mahu mitään, kun täällä on niin paljon muutakin. Mut siellä on sisällä semmonen torvi ja sitten se menee koneeseen. Toi on 32 millinen koson, muistaakseni läppärän koni pikkasen isompi. Sopii noille isommille venttiileille hyvin mitoitettu silleen aika hyvän kokoiseksi. Ja kaikki nämä osat on MK3D Printsin suunnittelemia tekemiä, että
on hyvä. Kestänyt aahtopaineet ihan ilman mitään ongelmia. Ja hirveän käteviä tämmöisessä customiprojektissa. Niin, no mä voisin näyttää myös sitten öljyn kierron seuraavaksi. Mulla on alun perin ollut öljyn tulo tuolta kannesta. Tossa näkyy tuolla keskellä nyt tommonen pultinreikä, niin se on öljynpaineen tarkistusreikä. Ja alun perin mulla meni siinä pikku mutkan kautta tossa öljylauharin läpi se, ja sieltä ei näkään virrannut ihan tarpeeksi öljyä, niin mennyt vähän väliäksi toi turbo, mutta uusi on hommattu jo ja se on tuolla kotona. Sitten kun tää on irti, niin nytten taas, niin sitten mä vaihan sen. Mutta joo, öljynpaluu. Yritin alun perin tonne, mutta tässä on se, missä tää turbon sijoitus ja toi lyhyt pakoputki tossa kostautui, että mä en saanut sitä millään tohon, koska ne on suunnilleen samalla tasolla tossa, ei välttämättä näe, mutta kun siinä on joku tommonen laippa ja nippo, että saa letkun kiinni tohon paluuseen, niin ne on ainakin jo samalla tasolla ja se toimii painovoimalla, niin siihen tulisi semmonen mutka, kuoppa tommonen noin ja sit se jäisi siihen, se ei palautuisi tonne koneelle, niin sen takia mun piti hommata tähän joku tämmönen pikkuastia tähän, tämmönen joku oil catch can, ihan toimiva. Ja sit mulla on siellä yhdestä tommotteesta menee sisälle letku ja tässä takana oleva, tässä näin oleva pumppu, pumppaa sen sieltä pohjalta ja alun perin se palautti sen sitten tohon koneeseen, mutta nyt mulla on se pistettynä, että se tulee suoraan tonne turbolle takaisin. Ja ei mikään paras, mutta ihan toimiva järjestelmä, mutta kyllä se, jos haluaa yhtään enemmän ajoa tällä, niin se pitää saada koneelta ja palauttaa koneelle suoraan. Mutta joo, sitten lauhari siihen tulee tosta noin, ootas mä avaan sen. Eli tällainen näin olisi tulossa ja tää on tehty ihan tolle koneelle, että siinä on öljyn suodatin peitelevystä tämmönen sovitin, että siihen saataan kiinni kokonaan. Se tulee siihen jäähdyttimeen alle. Siihenkin on kiinnikkeet täällä, mutta en nyt kaiva niitä esille, se tulee sitten myöhemmin. Sitten tässä on tämmönen uusi jäähytin tähän, isompi ja tommonen mutkalla oleva tämmönen kunnon kisanen jäähytin ja sekin pistetään sitten jossain kohtaa kiinni. No sitten polttoaine, elikkäs tää on sisältä tyhjennetty silleen, että siellä ei ole mitään polttoainepumppua tai mitään, että se on vaan letku siellä pohjalla ja sitten se lähtee tosta noin. Tulee tuolta noin, menee suodattimen läpi, tekee tuolla mutkan. Sitten siinä on pumppu. Se menee siitä suoraan suuttimelle. Ja sitten tossa on tommonen T-nippa, josta se menee, se menee sitten tänne näin. Tuolla on polttoaineen paineensääli ja sitten alta se tulee paluuletkulla tosta noin tänne toho. Siihen on tehty kokonaan oma reikä sille. Se on ihan toiminut hyvin. Toi pitää aina ilmata toi polttoainejärjestelmä, että se on kuukauden kun se seisoo tai 2-3 viikkoa, niin sit se ei enää toi pumppu pystyy vetää tuolta polttoainetta tuolta tankista. Mut kyllä se muuten on toiminut ihan hyvin. Toi on tosi tehokas ja kuluttaa virtaa, niin testaukissa loppuu aina akku ja se on toinen syy, miksi mä haluaisin päästä tuosta toisesta öljypumpusta eroon.
Mutta todennäköisesti tulevaisuudessa mä löysin ehkä tankin sisäisen pumpun, joka toimisi tässä. Menisi 4 baariin, se on niinku se mitä mä tarviin. Toihan menee 7 baariin, se on niinku ihan överi tähän projektiin. Ja niin, perus tuolla isompi suutin tai ruiskusuutin ja 180 kuutiosenttiä minuutissa tehonen ja tossa on joku viripuola, en tiedä auttaako oikeesti mitään, mutta semmonenkin pistetty ja mitäs muut. Hieno mittaristo, itse suunniteltu 3D-tulostettu. Siinä on ahtopainemittari, lämpömittari ja sitten katkaisijoita. Ainoastaan toi toimii. Tulee virrat tähän mittaristoon. Muille ei ole vielä mitään keksitty. Sitten mulla on tähän tämmönen erillinen moottoriohjausyksikkö. Toimii ihan hyvin, mutta turboahdetulle jutulle ainoa ongelma on se, että tätä ei saa säädettyä ahtopaineiden mukaan. Joka on ihan ymmärrettävää, kun tämähän on tehty tälle perus ahtamattomalle koneelle ja tää on käytännössä ainoa, johon sitä tarvis, niin pitää katsoa, jos mä hommaan sen, mutta erilaisen, josta sais ahtopaineetkin mitattua. Mutta siinä on varmaan tekniikka aika pitkälti käyty läpi, sanoisin. Ei tässä varmaan, en mä kyllä keksi mitään muuta. Toi kone on mikä tässä nyt kiinni, niin se on tän toisen projektin kone. Se on 255 cc. Ja tässä on tän projektin kone, että tässä on 180 malossi ja toi kansi vaihtuu. Se on 2123, mutta siihen tulee nyt just viilattu 2225. Se on noin niin tässä. Siinä on viilattu aika virtaavaksi ja vaihdettu uudet venttiilit ja uusi nokka, virinokka, että pitäisi olla kisasemmat setit ja semmoista 6-joosinen kytkin, viriöljypumppu, mitäs muut, tulee virivesipumppu ja siinäpä se, että tämmötteellä itse asiassa vakiokokoisella imuaukolla ja vakionokalla tuli 1 bar. Tämähän on onko toi 28 milliä? Vaikka siinä 2225 taisi olla 32 millinen reikä. Ja nyt sitä on viilattu aika paljon isommaksi, niin sitten virtaa enemmän ja nokkakin on semmonen aika matala nostonen vieläkin. Onko se ehkä 7 milliä? Vakio on joku 5,3 milliä. On siinäkin semmonen aika selkeä kumminkin nosto. Mutta niin, kansi vaihtuu tästä ja se menee sitten tohon kiinni. Ja ehkä tulee videota tästäkin pyörästä jossain kohtaa. Pitäisi vähän maalata jotakin osia pikkasen ruosteessa, jotkut osat ja tälleen. Mutta muuten ihan siisti musta pommi. Ja sitten tässä on tämmöiset penkit. Tää pikkasen, on pitänyt pikkasen muokata. Ehkä pitää vieläkin muokata, että saa ton kiinni ja toikin pitäisi kiinnittää. Ja sitten on oikein herkku takaiskari, tommonen säädettävä tuolta ja tostakin saa vielä käännettyä tosta noin. Kuuluuko? Noin. Kovuutta ja korkeutta. Niin, tosta on kahvatkin vaihdettu ja maalattu toi yläteepala ja maalattu katteisiin tohon
pikkasen kultainen tai messinki, mikä onkaan väri. Tommotteet hienot ja omaan silmään ihan nätti. Tulee vielä nätimmäksi tässä tulevaisuudessa. Ja niin, ja mähän voisin selittää tässä vielä, että mitä mä tähän tuun tulevaisuudessa tekemään, niin mä teen ton pakoputkiston uusiksi silleen, että se uuden pakoputken kanssa se turbo siirtyisi tosta niinku tänne taaksepäin sivulle. Osoittaisi taaksepäin silleen sitä varten, että sen saisi öljynpaluun tonne koneeseen suoraan pistettyä, että sen verran tästä tulee kumminkin sitä energiaa, että pystyy tehdä tonteen mutkankin ja kyllä se siltikin ahtaa ihan varmasti tarpeeksi. Sehän oli se ensimmäinen pelko mulla, että se ei aha ollenkaan, niin sen takia se on tehty nyt tolleen niin tyhmästi tavallaan jälkeenpäin mietittynä, mutta eihän silloin alus voinut mitään tietää, että se ahtaakin niin hyvin. Mutta se tulee tohon sivuun tosiaan ja sitten mahdollisesti moottoriohjausyksikkö, josta sais ahtojenkin perusteella säädettyä. Ja no jos kiinnostaa tämmönen projekti, niin pistä tilaukseen ja niin näet tulevaisuudessakin näitä videoita.